Mä ensin päädyin aloittamaan teatterin harrastamisen jo itse asiassa ykkösluokalla. Mulla tosi moni mun kavereista aloitti vähän aikaisemmin siinä ryhmässä harrastamaan ja sitten ne kertoi siitä paljon kaikkea hyvää. Niin sitten mä päätin kans aloittaa sen ja se oli kyllä tosi hyvä ratkaisu. Enkä ole kyllä sen jälkeen halunnut lopettaakaan teatterin harrastamista. Arvokkain oppi teatterin harrastamisessa on varmaan ollut itsevarmuuden ja luottamuksen saaminen ihan arkielämässä, niin kuin myös sit siinä esiintymisessä. Ja se on kyllä ollut tosi tärkeää mulle myös. Yhtä mieleenpainuvinta muistoa on ehkä tosi vaikea sanoa, mutta mä sanoisin yleisesti ehkä kaikki esitykset, missä on ollut aivan ihana olla päästä esiintymään. Ja se esiintymisen kokemus, mikä niistä tulee, siitä saa tosi paljon iloa, varmuutta ja myös ne kaikki onnistumisen kokemukset on tosi tärkeitä. Nuoria voisi saada enemmän työväenopistoon, jos olisi enemmän tietoisuutta nuorilla harrastumismahdollisuuksista. Usein nuoret ei ehkä tiedä, mitä mahdollisuuksia niillä on ja sitten ehkä yksin jäämisen pelko tulee tielle. Niin ehkä jos siihen saisi jotain kannustinta, että uskaltaisi lähteä harrastamaan ihan itsekseenkin, niin voisi lisätä tosi paljon. Mä voisin suositella teatteria ihan kaikille. Ja vaikka mä itse aloitin tosi nuorena jo harrastamisen, niin ihan myös kaiken ikäisille. Uskon, että on paljon hyötyä teatterista. Ja teatterista voi saada niin paljon iloa ja voi haastaa itteensä. Ja totta kai saa sitten aivan ihania teatteriystäviä ja sitä ei kyllä kannata missata.